Moikka! Eli tänään on tulossa aika jännä ja mukava päivä. Tänään on meidän kevätprojektin tilinteon päivä. Eli Marian ja Tonin kanssa on tehty tässä kevät hommia, on opeteltu uutta elämäntapaa ja pudotettu siinä samalla painoa. Ja Krista Seuna on ollut sitten siinä mukana matkaa avittamassa. Ja tänään tosiaan nähdään porukalla, käydään ajelemaan vähän kartingia. Mun pikkuveli on luvannut tulla kuvaamaan sinne, niin saadaan vähän elävää kuvaa rallista. Ja sen jälkeen mennään tosiaan juttelemaan ja höpöttelemään ja lyömään tää kevät kasaan. Eli tämmönen päivä tulossa. Loistavaa. Kiitos. Mikä sä olet tänne? 24,9. Aika hurjaa. Se on ihan riittävä. Sitten tähän sitten saada ilman. Se maikki. Onko tuo? Eikö se ottaa varmaan nesteet pois se kevään? Nesteet pois. Jaha. No joo. Piidot jalkaa ja menossa. Vai Kreeta. Viimeinen kuski. Joo. Mihin ajat?
Mä nyt tää tuli yhtäkkiä sivuluisu ohi. Mulla on pakko päästä siis ohjasta, mä menin ja sit tulit mun kylkeen. Sä liftaat sinun edessä. Mä pusumaan. Siis mä osaan aika hyvin heiluttaa tätä perää. Joo, niin. Tuo oma perää. Joo, niin. Siitä on kuullut. Sitä ajakin. Hyvä. Hienoa. Täällä on tuliaisia. Eli elikkä ensinnäkin Etterberg Marko Sansalinta lähetti teille eli Dea. Tää on varmaan tää on Don Chance. Sitten hei mä en tiennyt, että kumpi mä otin kahta eri S ja M. Se on vähän erilainen kuin Estel-malli. Se on hyvä. Joo. Tässä on kristallista. Oi, kiitos. Hyvä näkis. Marko sanoi vaan, että sit täytyy pistää Facebookiin yksi kuva. Niin. Ja sitten Salilla. tulee Kokkosamarilta, Monstalta. Täältä tulee Tontsalle, Mr. Monstal. Samalla merkki. Kiitoksia. Sitten Marialle toivottavasti tää nyt on hyvä, kun mä valitsin tän. Siitä ei ollut SK-kortta. Ei haittaa, saa oikein. Hyvä. Sellaisen. Täällä on Markossa. Ja Mentula Jari lähetti terveisiä kanssa molemmille loisto duuni tehnyt ja pidätte huoleen, että homma jatkuu, että tää ei oo niin periaatteessa tää ei ollut tässä, vaan tää on vasta niinku alku. Miten teillä on? Siitä kaikki katsojia, kaikki ne on taustayhteydessä ja vielä teillä hammattuja tyyliä. Kiitoksia. Kiitos itsellesi vaan. Mullakin on teille jotain. Tää kuivattaa sitten. Ei, ihana. Nää saa tehdä. Oi. Ihana, kiitos sulle. Sä oot kotimaan mua. Oi, että. Kiitoksia. Kiitos paljon. Kiitoksia. Mulla on näistä toisaalta nyt aikaa, kun johonkin syyskuuhun, elosyyskuuhun. Sitten hetken. Nyt ollaan kotona, reissu on takana. Tähän loppuun niin mäkin käyn tämän kevään nopsasti läpi ja lyön pisteen sille ja kiitän niitä tahoja, jotka kiitoksen ansaitsee. Lähdetään liikkeelle näistä itse sankareista, eli painon ja painon pudotuksen ja uuden elämäntavan opettelijoista. Maria teki ihan loistavaa työtä koko kevään. Se oli aika ideaali vauhti, paino tippus reilu kilon viikossa ja Maria teki tunnollisesti töitä. Ja mä tykkäsin siitä, että siinä matkan varrella Maria kyseli välillä pieniäkin asioita, mutta aina kun hän sai vastauksen, niin hän noudatti sitä just niin kuin oli sovittu ja päätetty. Ja sen takia lopputulos oli noinkin kova. 24 kiloa pois ton kokoisesta mimmistä on kova tulos. Marian matka jatkuu. Hänellä alkaa yhteistyö PT:n kanssa ja kiinteytyminen on seuraava projekti ja tulosta tulee ihan varmasti. Eli kiitos Marialle ja tsemppiä jatkoon. Sitten Hakosen Toni. Tonin kanssa alku oli hiukan nihkeämpää, siellä oli sairastelua ja oli muutakin pientä hidastetöyssyä matkan varrella, mutta sitten päästiin hyvään vauhtiin ja tämä loppu on tultu sitten jo aika haipakkaa. Kiloja on lähtenyt about 20, mutta matka jatkuu, eli Toni jatkaa ketosia tuonne kesäkuun loppuun asti ja sitten ruvetaan tulemaan sieltä pois ja jatketaan siitä eteenpäin. Mutta Toni on tehnyt myös hienoa työtä, opetellut koko aika juttua eteenpäin ja oppinut paljon varmasti tämän kevään aikana.
Ja Tonin treeni-intensiteetti on ollut loistava, että siitä saisi moni ottaa mallia. Et siellä on painettu aika kovalla sykkeellä. Eli hieno juttu Tontsa, ei muuta kuin tsemppiä jatkoon. Ja sitten tietysti Krista, joka lähti tähän hommaan mukaan aika pienen miettimisen jälkeen. Kiitoksia Kristalle, olet ollut ihan loistava tyyppi tässä tsemppaamaan Mariaa ja semmonen ilopilleri aina sitten yhteisillä näkemiskerroilla. Ja iso kiitos siitä, tää on sun juttu, tämmönen homma. Ja samalla tietenkin tsemppiä Kristalle dietille, siellä tullaan syksyllä näkee kova paketti, hyvä. Ja sitten mennään tonne taustajoukkoihin, eli Mentula Jari, joka on ollut siellä Marian ruokaohjelman takana ja myös Tonin kohdalla niin on käynyt asioita läpi Jarin kanssa ja miettinyt, että mitä milloinkin tehdään. Kiitokset Bulmentulalle ja tietenkin Fitfarmille, joka on sitten sponsannut lisäravinteita ja ollut siellä puolella mukana. Sitten Body Action ja Kokkosen Ari, siellä on Monsta ollut mukana ja kiitos siitä. Ja Kristan puolelle tietenkin siellä on ollut Sportlifeisten Kristan joukoissa, niin kiitokset myös sinne kavereille. Tämä kevät on ollut hieno matka ja toivottavasti tästä on tosiaan Maria ja Toni oppinut ja saanut paljon uusia eväitä, joiden kanssa sitten mennään eteenpäin. Tämä oli tässä. Eipä muuta. Kiitoksia kaikille ja tietty niille, jotka on seurannut tätä reissua. Uudet kuviot alkaa varmasti aika pian ja niistä lisää videoita, mutta tämä oli tässä. Poikki. Sanoin, että se treeni-intensiteetti on läpi kevään ollut loistava. Mentula Jari soittaa.